Täällä mennään taas. Kello on 8:45. Lauantai-aamu. Koska... Oi, täällähän on aurattu. No tietenkin kun Oulussa ollaan, mutta... Oli tässä vähän matkaa, missä mitä ei ollut aurattu. Niin tosiaan, on näin mahtavaa sää. Näin mahtavaa keli. Eilen tuli sentti pari lunta. Siitä nyt suuri osa suli pois auringon vaikutuksesta, vaikka ei mennytkään plussalle muuten. Ja nyt on sitten yöaikana tullut semmonen ehkä 3-5 senttiä oikeasti, mutta kyllä sitä paikoitellen varmaan 10 senttiä. Niin eihän se muuten mitään. Mutta kun niin ennusteen mukaan se on +3 ja aurinkoa iltapäivällä. Ja järkyttävä vastatuuli tietenkin. Niin kaikki tää sullaa pois todennäköisesti hyvin nopeasti. Ja silloinhan meillä on aivan ihanan märkää. Alhaalla. Alasade, paras sade. Se olisi 14 minuuttia aikaa ehtiä lähtöpaikalle. Ja mä vähän lueskelin tuossa jo aamulla, että aika moni on niin jopa Oulussa jänistänyt. Ei voi olla siellä mennä auki. Ja joku heti polkee perässäkin. Olisi ollut 2 sekuntia aikaisemmin tässä niin olisi paremmin tuo. Helppohan se on, tämähän on aurattu jo 2 kertaa. Mikä on sen parempi tuoksu kuin tuore koneetty auran tuoksu. Tänne ei tosiaan niin hirviänä nostele sitä auraa. Eli se vähän saattaa raapia asfaltin pinnan, että tulee niin kiva pikku palaneita. No, palataan lähtöpaikalle. Ei melkein perille ja vielä muutama minuutti aikaan. Se on taas aurattu. On täällä vähän enemmän lunta tullut kuin se 5 senttiä. Vähän on koneettu lähtenyt pikkusen liian myöhään liikenteeseen, sanoisin nyt. Mutta ovatpa kuitenkin lähteneet. Ai, sieltähän se tullut. No niin. Mutta joo, miehän toivoisin kyllä, että niin tätä lunta olisi tullut sen verran paljon, että se ei kerkiäisi sulla. Paljon mukavampi ajaa, jos ei kastu alasatteesta. Sitten otetaan veikkauksia vastaan, että kuinka moni on tullut paikalle. Muistelen, että 10-12 piti alun perin olla tulijoita. On siellä ainakin pari pyörää. Katsotaanpa lähempää. Niin montako pyörää löytyy? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Onko meitä kuitenkin puolet lähes? Hyvä huomenta. Oikein hyvä. Olisi kiva ajella tuossa just koneettyön traktori edessä. Joo, tuolla ei ollut niinkö Ouluhallilta siihen vesipostille oli aurattu. Joo. Mä taas ajan tosta niin siitä Joutsentieltä niin siihen Poikkimaantielle täysin aurattua. Ja sitten tuohon koko loppumatka se tuli ihan mun perässä se traktori. Joo. Mutta niin, meillä on pieni kato täällä. Ja kun meillä joku 10-12 pitänyt olla lähdössä ja nyt on 6 pyörää. Niin. Ellei nyt on piilotettu johonkin. Mitä veikkaat? Mutta keli on. Siis kelissähän ei oo mitään vikkaa. Vielä. Niin. Ja tähän loppuu tää sai ihan just. Niin valitettavasti. Ja mennään plussalle. Oi, täällä on tiskiharja mukana. Joo, väistää, että tuo on niinkö... Oikein. On täällä brevettipöytä. Ei. Se on täällä. Täällä. Eikö oo? No mikä pöytä meillä on? Mä oon menossa 08. Noniin, hyvä. Sä oot pikkusen etuajassa, kato, niin kerkeät lämmitellä vähän hyvin. Pikkusen. 11 tuntia. 11, onko se melkein 24 tuntia? Eikö joo? 23 tuntia. Joo. Ehtii siinä muutama 100 ajalla lämmittelyksi. Näyttää pahemmulta tässä niinku alaa.
totuus on jotain muuta. Niin, jotain muuta, se voi olla vielä pahempi. Tai parempi. Mä sä jätin siihen se varaus, että se voi olla vielä pahempi. No mitä, Matti kävi jo kylkimyyryä pari kertaa. Joo. Vähän niidäskellä aamunpuuroa uusiksi. Toivottavasti tää lunta olisi tullut niin paljon, että se ei nyt ihan kaikki sulaa se. Ei tuo sitä. Saa nähdä, saa nähdä. Tässä Paavola Joo. Ja ennustehan näytti nyt hyvin siltä, että me lähdetään tästä ajamaan vastatuulle ja heti kun me käännytään siitä sitten eri suuntaan, niin tuulikin kääntyy vastaiseksi. Se ihan meidän mukana se tuulikin. Aivan mahtavaa. Olla, kun Siikajoen kylältä käännetään Lumijokia kohti, niin saattaa olla ehkä pieni mahdollisuus sivumyöntäiselle. Niin kuin tunnin ajan vai? Apaa. Joo. Tässähän riippuu siitä, että kuinka lujaa mennään. Siinä tuossa kerkeäkö tulla, mitä mä tilasin, nipun niitä. Oho. Tämmönen. Nää tuli järjestetylle breveetille. No, mä ottanut omia kohtaa. Onko mä koskaan pitänyt tämmöstä käessäkään? No niin. Matti voi antaa sulle ajo-ohjeita, miten se käy. No niin. Miten tämmöstä ajetaan? Miten tämmöstä käytetään? Okei. Okay. Kummin päin tulee oikein? Oulun breveetti. No niin. Siitä. Se on komia leima. Sitten opetellaan itekin tekemään tämä. Näin päin. Joo. Ja tuohon. Ja siihen. Meni vähän vinnoon, mutta ei se haittaa. Niin se on tyyppikivinossa. Se on oman näköinen. No, ruokonenkin tuli. 7. Sitten voisi lähteä matkaan. Sä lähdet johonkin muualle. Kyllä. Minä jo luulen, että meitä lähti 7 matkaa, mutta meitä lähteekin vissiin vaan 6. Ja enimmillään on ollut vissiin 15 lähtijää, niin ihan hyvä prosentti kuitenkin vielä. Prosentti on kuitenkin vielä plussan puolella. Hyvin tarttuu tuon lumiklosseihin. Pakkoperän lähtiäkään, niin pitää pakko ajaa loppuun. No, moni ei ole nyt ajanut edes alakuun. Haluaa luovuttaa, niin voi luovuttaa. Se on täysin sallittua. Tällä kelillä onkin lepposaa oikeastaan 8 tietä sitten kotiin. Oi ihana. Onko meillä vielä vastatuuli silloin? Ja eihän se ole sinne synkronoitunut ihan sama, ja seuraa perässä. Oliko se silleen, että tästä Ei ole pakkaalle ja siitä Vielä sattaa onneksi lunta. 1, 2, 3, 4, 5. Keleepahan se aurattua painaa taistella vaikka vastatuuleekin. Sitten nää haluaa pois superilta, niin mennään vähän tämmöiselle vähemmän auratulle paanalle hetkeksi. Oikopätkä mikä oikaisee tuo seuraavalle superille. Paljonko tässä olisi lunta jo? Pitäis melkein mitata. Otetaan vaikka tästä lumeen määrä. On sitä niinku tuon verran. Tuohan on niinku 7-8 senttiä. Voidaan täällä jo auratakin. Laitetaanpa sitten tyypit kiinni. Katsotaan, kun kohta päästään taas superille, että onko siellä Pertti ehtinyt auraamaan. Ei Pekka, tämä brevettihomma nyt maistui. Tuntuuko tää niinku erilaiselta, että keltainen kortti leimattuna taskussa? Ei oo taskussa. Eikö oo taskussa? Mä pistin sen pyörään. No niin, otso kantaa. Otso kantaa. Niin on se siinä mielessä erilaista tosiaan, että ruskakortin mä kannoin ite. Nyt Otso kantaa tämän brevettikortin. Tuntuuko se pahin? Helpottaa selässä. Mä oon myös senkin takia, että ei oo reppua. Nyt jännätään, että onko Pertti käynyt auraamassa. Onko se ehtinyt mennä? Auraamassahan se on.
on ihana, mikään voita niinku aamulla tätä konepion tuoretta tuoksua. Mahtoo lumisaajan loppua. Ja sieltähän tulee takkaa traktori. Ei tuu kovin lujia. Lekkaa heitä kun 22 kilsaa tunnissa. Jaksaa. Klonk. Hyvin ehti. Niinpä. Harvemmin näkee tuommoista, että traktorilla ohitetaan traktori. Ja vielä silloin kun ei mennäisi ehtiä takaisin omalle kaistalle ohituksen aikana niin kuin vastaan. Oi. Eipä täällä ajorattaakaan aurattu, mutta täällä kun renkaan jäljissä ajelee, niin on melkein niinku kesällä. Lumi vaan pöllyää menemään, kun Koivuranta painaa 28 kilsaa tunnissa. Vasta tuulee. Aha, se helppo täällä perässä tulla. Kasitien ylitys, kyllä näyttää kivalta tuo Kasitie. Pääseekö tässä tällä viikolla yli? Ei välttämättä pääse. Vähän väliin. Hyvä, kaikki vähän pienemmälle tielle. Meillä on täällä yleisöäkin. Noita on kyllä näkynyt nyt pelloilla tuhansia. ...37 kilsaa tai siis 32,5 kilsaa brevettiä. Biotaukoja tuli hakemaan samalla ruudun täältä, kun tänne tuli näin hyvä tie. Mutta jatketaanpa tuonne sitten. Ruutulikin saatu. Välillä paistoi vähän jo aurinkokin. Ajetaan. Tuleeko sieltä muitakin ruutulihakijoita? Sinne päästettiin taas Matti Keulille, niin tietäähän se, että vauhti on heti sitten 32. Jari lähti sinne tyhjentämään jalkoja. Siellähän Esa kolisee siihen malliin, että tulee aura vastaan. Se kyllä nykkeleepää ajaa, kun on aurattu tie. Eikö vaan? Alkaa kuulua litslets ääniä. 50 kohta ajettu. Kohta päästään käymään kunnon vastatuuleen. Semmonen, että tässä etelämpää ajaessa heittelee tuolta lännestä melkein jo tieltä. No niin.
päästiin ajamaan vastatuuleen. Sitten asfalttikin päättyy ja päästään Soraalle. Hieno asfaltti. Kelirikkoa 6 kilsaa ja vanhentunut kutonen lisäkelissä. Sinne siis. Mikä Soraalla? Ihan. Mutta se ei oo vielä aurattu eikä oo sulaa kovin pahasti. Nyt ei oo vielä ihan mahdotonta gravelliä. No Matti, mukavaa, että mä pyöräilen. Vauhtia on kuitenkin 18-19, niin sehän voisi puottaa napsulta pari pois. Näin tulee rakua tuonne taas. Täällä lähestytään vastatuulessa ensimmäistä varsinaista taukopaikkaa, leipopaikkaa, Paavolan kyläkauppaa. Ja täällä alkaa olla vähän tämmönen liitsläskeli. Taukopaikka, Rannikon hautakivi ja K-kyläkauppa Paavola. Niin. Täällä on eväät. Roiskeläppä. Joo. Tää on Matin eväät. Entä Matin eväät? Sama. Aika lailla. Jari katsoo kyllä niin kaihoisasti nyt jotakin reissumiestä. Otin banaania ja salaa ja suklaata. Sormen tunkee, niin se on ihan musteessa se. Päivämäärä kohilleen siitä. No ei se oo kohilla. Elä. Laitetaan kohilleen? Joo. Tällä tavalla se laitetaanko tuon hienoteknologian aikana? No en mä tiedä. Älä sotke sormus. Markus näyttää nyt, miten homma toimii. 25. Elikkä sulla oli, joo, ne oli 4,60. Saanko sitä? Täällä on kato tämmönen pyöritinrulla. Oi. Katoppa, ensi kerralla tiedät. Täällä on rulla, mistä pyöritetään. Vähän aika viksu. Mä en oo kertaakaan. Nyt mä voin teille tehdä sormenjälkiä tässä samalla. No niin, loistavaa. Ole hyvä. Saatko tuota? Olla. Aika hetkinen, tuohon Otanko tästä ykkönen. jo näitä? Joo, anna mennä. Kiitos. Joko on kohdalla? Näki. 12. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ja onko se nyt ykkönen siinä toisessa? 12.0. Tuohon laitetaan 4 vielä. Noin. Aivan mahtavaa. Nyt siitä tulee oikein. Kyllä, kiitos. Tuleeko kohdalle? Katota. Väärinpäin, perinteinen. No niin, perinteinen. Eli kummin päin se pitää En laittaa? minä tiedä, saatiin te arvioida. Testataan. Se on nyt oikein päin, aivan loistavaa. Ja nyt laitetaan sitä tuohon. Hän tuli ihan kohdalle. Siitä vaan sitten. Noin päin, se on nyt oikein päin. Mä nyt muistan teidät loppupäivän. Loppupäivän. No ehkä loppuvuoden, Kyllä. joo. Ja minkälaisella kalustalla tällä ollaan liikenteessä. Täällä on melkein loppuun kulunneet Thunderbirdit. Täällä on myös Thunderbirdit Grizzlissä. Siellä on tilaa vaikka kuinka. Hyvin mahtuu ja vielä Lokarinkin kanssa. Mikä on täällä renkaan? Mitä joku G-one? G-one Bite. Onko se joku 45 vai mitä se on? Joo. Mitä on matalla renkaana täällä? Gravel Thundero 40 milliä. Onko eessä sama? Ja täällä on kans mustakylkinen Thunderbird Supergroundi. Oi. Superia. Superia. Ja mitä meillä täällä sitten on? Täällä on Rake Kingiä. Jep, hyvä rengas. Lähdetään jatkamaan. Näytätte siltä, että nautitte. Nautin. Hyvä. Pikku vilu nyt. kohta se on iso vilu. Tuon. Vasta tulee. Vaan sinne vanha Paavolan paloasema. Ja täällä on varmaan
oulaisten liikenteen tukikohteella. Jatketaan tänne. Ne on Markoskin ajanut tämä yli. Oo. Monesko kerta oli Matille? Ei tämä ainakin hyvistä. Saavutaan Ruukkiin. Kuulimme tuossa just äsken huhuja, että täällä onkin mahdollisesti vaalimakkara tarjoilla. Täällä on myös siltoja. Tommonen ja myös tommonen aika hienokin silta tässä. Joka on tuo niinku vanha rautatiesilta. Takana oli siis uusi. Katsotaan, siinä on ensimmäinen teltta. Mikä puolue täällä tarjoaa asioita. Joo. Ilmasta makkaraa kaikille, ei harvoille. Minä tykkään tästä. Oi, onko meillä makkaraa? Ei ole nää hyvää tarjoilua näissä vaaleissa vielä näkynytkään. Ei. Pullaa ja kauramaitoa, mehua, makkaraa, fanipoloja, vai fasupoloja, kumpina fasupoloja, dominokeksejä. Siinä on lisää. Tää on makkaraa tuolla. No mehän kyllä syömään. Mä olen ja saa energiaa. Täältä saatiin vielä makkaraa kanssa. Keskusta tarjoaa tällä kertaa. Markuksen pyörä vissiin rupes huutamaan. Niin mä tiedän jomman kumman antoi hälytyksen, mutta kun mä en tiedä. Sitten saavutaan Tuomioille. Ei kun Tuomiojalle. Aina kun tästä ajaa ohi, niin pikkuinen ääni pääsisässä. Siellä kitisee, että se kirjoitetaan Tuomioita. Saakeli. Muistaakseni täällä oli Tuomioita ja asemakuja. Gun Flavors. On päässyt Tuomiojan tuomioiden ohitse ja mittarissa on 99 kilsaa. Eli brevettiä joku 94 kilsaa takana. Ja sen kunniaksi täällä alkoi satamaan rakeita. Ah ihana. Eipähän saa vettä muuta kuin alhaalta päin. Onks meillä kivaa? Aina. Kyllä. Hieno valkoinenkin vähän. Ainakin osittain. Matti otti näköjään ruuturitolat ja kuikkas vaan, että tuolla on punainen viiva ja ruutu tuolla ees, että hänpä menee vähän edeltä sinne. Markus meinas tuossa, että Ajetaan buffeesissä sitten samaan ruutuun. niin. Mikä ettei. No niin, tänne tultiin tälle pikku Matin metsätielle. Mä katsoin, että mä oon näköjään ite jo aikaisemmin käynyt ihan sama. Mutta piti sitä ajaa vielä vähän pitemmälle, niin saa vielä seuraavankin ruutuli. Voisin tuonnekin jatkaa, mutta mä en tiedä haluaako nuo muut tuolla odottaa niin pitkään. Ne meni sinne näköjään biotauolle. Lähdetäänpä takaisin. Tuossa oli vähän hankikantoakin. Ei siis tässä vaan tuolla lähempänä risteestä, missä oli enemmän lunta. 104 kilsaa mittarissa. Eli 99 brevettiä ja syömpä nyt tämmönen saaren rahkispatukka. Kiitoksia Jetsvalle ideasta, suosituksista, vingistä. Yhdessä löytyi tällaisia. Aina kiva löytää jotakin vähän uutta lenkkisyötävää. Ei aina jotakin samoja patukoita. 112 mittarissa. Eli brevet matkaa 107. Ja luvattu iltapäivää aurinko paistaa. Siellä jossakin Matin takana. Ei mahti. Kyllä nää aika paljon säteilyt tuosta nautinnostakin. Onka hienoa täällä ajaa. Ei vaan niinku ei.
Ei tunnu. No liikkuu ja sä oot paljonko nää nyt ajanutkaan tänään? 120? Vähän ei. Niin. Ei liiku mihinkään. Siinä on niinku suunnilleen melkein jo nää kilsat, mitä joku helsinkiläinen jää pyöräillä vuodessa keskimäärin. Sitä luokkaa. Oho. Se on aika kova. Mä en kuulu mitään, siellä yksi jäi sinne. Kuivaa asfalttia. Ja ei kuivia vaatteita. Joo, meillä riittää. Missä? Täällä. Tuolta voisi saada ruutu. Noniin, ruutu, lin vai ruudu? Niin voiskin. Joo, katsotaanpa saisiko täältä ruutuli. Lähestytään Pattijokia ja Kylymälän tielle. Tähän on hyvä. Ei tarvinnut onneksi mennä Kasitielle. Leikosta suihkua tulee tuolta kyllä. Joo. Kohta Pattijoki. Mitä? Kieltämättä. Oho, kuivaa asfalttia auringonpaistetta. Se on kuule kesää nyt. Saattaa kestää monta minuuttia. Pattijoen neste 124 eli 119. Ja täällä on vissiin roussia ja kotipizza. Kumpikaan ei niinku hirveästi nappaisi. Ja toisella puolella tuolla missä näkyy tuo silmäkulmassa muu, niin siellä on joku kebappila, mutta ei se sekään kovin häävi ollut. Siinä mä oon käynyt. Täällä mä en oo käynyt vielä, mutta annetaan tällainen mahdollisuus. Mahtuuko sinne niinku poikittain niiden pöytien väliin pyöriä? Joo, mä otan kanssa. En kyllä muista milloin olisin käynyt viimeksi Rollsissa, mutta ei kyllä ainakaan jää ranskalaisista kiinni, niin kuin täällä jo sanottiin, että näitä on niinku oikeasti aika reilusti verrattuna siihen, mitä on tottunut jossakin ketjupaikoissa, missä on yli 3 ranskalaista ateriassa. Niin. Onko tarpeeksi? Kyllä. Tässä on pieni ranskalainen kylä ateriassa. Oh, joo. Tauko pidetty. Tulemme katsomaan Pohjois-Suomen suurinta veistuspuistoa. By Matti Lepistö. Sieltä löytyi jotakin. Pissejä. Joo, selvä. Lassintie. Lassintie on melkoista löllyä. Ja tossa oli joku kyltti, jossa luki, että silta suljettu. Mutta niin, sehän ei itsessään kiellä mitään. Se, että niinku pääseekö sitä sillasta, niin sehän se leviää vain kun käypi kahtomassa. Niin. Mutta siinähän luki, että lukiko se tie poikki vai silta poikki vai mitä siinä lukee? Sitä ei lukenut, että silta suljettu. Jotain tämmöstä. Ja se ei lukenut niinku silleen mitenkään hirveän selkeästi siinä. Mutta se sillan poikkinaisuus oli kyllä hyvin selkeä. No, katsotaan onko täällä siltaa ja pääseekö siitä oli siltaa tai ei.
Siellä on aitoja, 4 tonnin painorajoitus. No, nämä aitathan ei kiellä mitään. Ja tällainen silta täällä. Miksiköhän se on suljettu? Oiko on ihanaa jättää tietä nyt, kun tämä ei olekaan vielä lällyä. Vai mitä? Löllyä. Löllyä, ei oo gravellia. Eikä silliä. Hienoa. Taas kannatti mennä katsomaan. Ei ollut vieläkään umpikuja. Ei, oliko se näissä umpikujan merkkiä? Ei ollut. Ei ollut edes kaksisuuntaisia umpikujan merkkiä niin kuin siellä aikaisemmin. Se oli kyllä hieno. Mutta taas tässä nähdään, että ei kannata uskoa liikennemerkkiä liikaa. Tai sitten eihän tossakaan niin ollut mitään muuta kuin siltä olisi suljettu. Ei se sanottu, että se olisi poikki tai että siinä ei saisi mennä. Kun tästä pääsee läpi, niin katsotaanpa, että onko täällä samat liikennemerkit. Mitäs siinä lukee? Silta suljettu. 30 lisäkilpenä. No, mutta siitä pääsi läpi. Jatketaan kohti Siikajoen kylää. 130 mittarissa. Eli brevettiä noin 125 ja rapiat. Se on niitä toisia tyhmyyksiä, ei vähäinen vaan, että kun Aivan. Kyllä tulee kohta. Kohta tulee sopiva. Eikö tuo, että tuolla on tuuliliivi tuolla? Joo, toi. Pitääkö se suunta se sun takki? Ei kunnolla. Kyllä se niinku lämmittää ihan merkittävästi. Yhden kerran käytiin Futsitten varressa, oli talvipäivä seisä. Juotua ihan olutta. Noniin. Hyvä. Me käytiin viimeksi siinä kyläkaupalla ja osattiin sitä nollalonkerus. Mutta ei ollut siis talvipäivän seisaus, vaan ihan joku muu jo. Järjen seisausajelu. Se oli se, päätettiin sinne Rantojen miehet. rantojen miehet. Järjen seisausajelut. Joo. No sitä se kyllä oli. Juopottelu hengeksi. Kyllä. Ehittiin tännekin monta minuuttia ennen sulkemisaikaa. Miten se meillä kulkee? Hyvin. Kaikesta huolimatta, ei kun miten tää menikään. Tänne on saatu ihan tuliterät pyörätelineet. Runkolukittavat. No ei oo kiinni vaan tämä missään. Niin. Kyllä. Lumijoki jääpy taakse. 179 mittarissa eli 174 revettiä. Ja tästä alkoi taas tää vähän uudempi pyörätie, niin on vähän parempi kuin tuo, mikä menee tuolla kylän läpi. Se on aika erilaiset sää- ja keliolosuhteet kuin lähtiessä. No näin se piti ollakin. Vasta tuulehan piti olla aivan karmea koko päivä ja kyllä se nyt välillä olikin ihan kohtuullinen, mutta ei se kyllä sekään ollut niin pahaa kuin mitä sääennuste pelotteli. No mikä on sun tuomio siitä, että kun vasta tuulehan piti olla aika pahaa tänään? Vähän pettynyt, mutta se kuitenkin ihan helppoa. Niin. Ei se mun mielestä ollut niinku lähellekään niin paha tänään kuin mitä se taas pelotteli, mutta musta on monestikin tuntunut siltä, että niin sääennusteet on monesti pahempia kuin mitä todellisuus on. Ja mä oon miettinyt sitten sitä, että voiko siinä olla joku semmonen, että ne varmuuden vuoksi pistää siihen vähän se jotakin ekstraa. Että ei voi ainakaan sanoa sillä, että sää oli vielä pahempi kuin mitä ennustettiin. Että ettehän te ei osannut varautua. Liminka. 190 kilsaa. Kello on 19.38. Täällä alkaa olla ensimmäisiä merkkejä siitä, että aurinkokin menee mailleen sanoit. Siinä on ihan hyvä lounaspaikka, jos ootte Limingasaan joskus Cafe Abraham. Mihin me ollaan menossa? Tuonne. Aha. Siitäkö? Mennään vaan. Kaubaa. Ihan ei viiti odottaa ilta-aleja alkamista. 20 minuuttia.
Täällähän on pyöräpysäköintiä. Joko alkaa jäätyä tuo loska. Ajetaan saapua kohta Kempsuun. Ouluun 16 kilsaa. Kempelle 4,3 ja mittari se on 200,2 eli brevettiä 195 kasassa. Mitä se Matilla on fiilis? Se oli vähäsanainen peukku. Ammentalilla ajettu aika koko ajan. En olisi yksin ajanut näin kuin vaitenkään. Täällä ollaan. Ja 200 brevettiä ajettu nyt. 200 kilometriä, ei kappaletta. Tästä on vielä jonkun verran matkaa. Tästä ja käännetään oikealle. Pääreittiä numero 9 kohti Kaakkuria. Aletaan päästä kohta lähtökautta maalipaikalle. Mitä se on Markuksella? Virallisia brevettikilsoja. 205 on täynnä nyt. Hyvä. Muutama 100 metriä matkaa vielä. Tuossa oli parissa paikassa oli jo katuvalot päällä, mutta ei täällä. Täällä ei oo vielä niin pimiä. Täällä aletaan saapua maaliin. Kello on nyt 20:48. Ehditäänkö vielä 24:09? Vai miten käy? – 20:49. No niin. 20:49 siihen kätteen. Hyvä. Meka aikaa brevet. Niin. Kuule nyt menee nimi isoon kirjaan. Hyi. Kuinka iso on kirja? Asia on, mä luulen, että se on aika iso, kun sillä on kaikki maailma. No niin. Hei. Hyvin ajettu. 20:49 saapumisaika sinne. Kiitoksia. Hyvä. Ja loistavaa. Kiitos. Hienoa, kiitoksia. Sinne läpäätyy. Niin jo. Kaikki, jotka lähti, tuli maaliin. Kyllä. Paljonkohan muualla on ollut läpäisyprosentti? Miltä se nyt näyttää se kortti siellä? Ne laitetaan tuohon vielä Leimakin. leimat ja systeemi. Kyllä. Paljonko on kilometrit käydä lopussa? Käydä 20:49. 9. 20:49 ja mulla on 205. No niin. 205. Sitten vielä leima. Garmin arvioi, että se meidän leppoisesta huvinökkestä overreaching tempo oli tämä niinku suoritustyyppi. Okei. Okay. Selvä. Se on siinä. Voila. Oli mukava päivä ulkona. Eikö vaan? Oli. Lähdetäänkö toiselle kierrokselle? Ei kun. Mulla ei oo kortissa sitä matkalukemaa vielä. Aivan. Ei vielä vois jatkaa. Lähdetäänkö pistämään leima sisälle? Joo, ja voi laittaa sitä. Mennäänpä sinne. Oliko tää jollakin jotakin kynän tapaista asiaa? Niska. Markus lupasin, sä ittees postittaa nää kortit. Oi. Matkaa tuli. Pystytkö pitämään tuota paikallaan? Ihan kunnolla nyt painaan tällä. Kyllä. 209 tuli itselle ja saapumisaika 20:49. Kiitoksia tuosta. Ja oliko sulla se leimasin siellä? 4. Danke schön. Nestemaita. Ja kummispäin tämä nyt tulee? Tuleeko se niinku näin päin? Tuli! Kello Se on siinä. 20:49. Siitäpä sitten. Joo.
Kiitoksia Hieno järjestämistä. suoritus, Pekka. Ensimmäinen brevetti. No niin. Kykenit siihen. No niin, ehkä tässä vielä joskus uskaltaa ajaa pitempiäkin matkoja. Joo. Mikä päivä? Vaikka Pariisissa. Siitä se lähtee. Hyvä, mutta me lähdetään tästä liikenteeseen. Te jäätte tänne juomaan lauantai-iltakaakaot. Terästettynä tai ei. Hyvä, kiitoksia vielä. Oli kivaa. Ja typerää. Eli parasta. Saa laittaa valot päälle jo. Katsotaan nyt vielä nää pyörät läpi täältä, niin semmonen ja semmonen ja tää on kyllä hieno tää tiskiharja. Semmonen ja joo, siis tää on ollut kyllä kiva päivä. Senkin puoleen, että tää on semmoista vähän niinku ruska ylläpitoa tai ruska totuttelua. Jos nyt joskus vaikka semmonen fiilis, että haluaa ajaa jonkun ruskan tai jotakin muuta tyhmää. Tämmönen päivä voisi aivan hyvin olla. Elikkä lunta ja vastatuulta ja märkää ja aurinkoa ja kaikkea kippaa ja tyhmää. Toki niinku, vaikka nyt onkin ollut ajoseuraa, ei ole saanut sekä fyysistä peesiä että henkistä peesiä. Noista on molemmista ihan valtava iso apu. Niin. No, sekin huomioiden semmonen fiilis, että vois vaikka jos tarvis, niin ei olisi niinku mahdoton ajaa tuossa ajaa vaikka toista kierrosta. Nyt ei toki niinku tarvi, niin ihan kiva ajalla kotiin. Otetaan nyt vielä varusteet. Mitä tämmöisellä reissulla oli päällä? Shimano MV702 kengät siellä alla, kotimaiset Tesema. Vähän normaalia paksummat merinosukat, aika ohkaset. Santinin jotkut talvisukkikset, Bioraceri ikivanahot, tämmöiset ohuet. Ihan täysin toppaamattomat shortsit. Canyoni sadetakki, joka nyt ei sadetakkina ole tosiaan kovin häävi. Mutta pyöräilyajotakkina aivan jees. Varsin jees oikeastaan, täällä on 3 ruskaa ajettu. Alla pitkähihainen ohut merinopaita. Päässä tämmönen fleece-buffi, olisiko tää ollut Motonetista 4 euroa tai 5 euroa, en muista. Saattaa olla 10. Ja potta ja XXL samoja lasit. Oliko siinä kaikki? Varallahan mulla oli sitten vaikka mitään. Siellä oli niinku, ei tiennyt, että kuinka märkää tuolla tulee olemaan. Niin pistin tonne peräporkkana vähän niinku liikaakin vaatetta ihan tarkoituksella, että sen saa pitemmäksi, jolloin se toimii käytännössä niinku takalokaarina ja pitää mut puhtaampana. En mä siellä tarvinnut mitään. Siellä olisi ollut toiset hanskat, kun mä ajoin näillä XXL halapis lobstereilla, jotka niinku, ne on halavat, ne on aika lämpimät, mutta ne ei hengitä juuri minkään verran, eikä ne on nytkin aika märäät. Mutta niin pitkään kun käyt pystyy lämpimänä perenkierron mun puolesta, eihän tämmöisessä pikkupakkasessa nyt tänäänkään otan, oliko 3 tai 4 tai 5 pakkasta. Plus toki melko kova tuuli siihen päälle, joka tekee sitä lämpimmillään ehkä 1 tai 2, ehkä jopa 3 plussaa hetkellisesti. Niin siihen aivan loistavaa, että olisi niinku välillä käynyt ohuemmatkin hanskat. Sapuskaa. Pari patukkaa, mulla on niitä Saaren rahkapatukoita testissä, pari kappaletta, ne on oikein loistavia nyt. Tämmöiselle kun ei vielä liian kuuma, niin ne säilyykin. Pari suklaapatukkaa. Sitten me käytiin siellä Pattion nesteellä. Oli se hampurilaisateria. Saanko mä muuta? Siikajoen kylältä 1 suffeli ja 0 lonkero. Ja mitä siellä eka tauolla? Paavolassa, niin. Paavolan kyläkaupalla. Oli se viineri, banaani, suklaapatukka, kola. Ja tietenkin Ruukissahan meillä oli vaalitarjoilu, sieltä pari makkaraa ja pari vasupallaa ja keksi. Vähän kauramaitoa päälle. Onko me jotakin muutakin? Niin se mehu vielä. Ja sitten mä oon varmaan juonut ihan liian vähän. That's it. Hyvä, lähdetään kotiin. Mitäs nyt? Pyöräotsa. Vanha tuttu turvallinen OPD-pyörä.
luotettava, kiva. Takarengas alkaa olla jo aika kulunut, niin kertaalleen pumppasin sitä, siellä saa mitä sitä aikaa. Tai matka joku 30-40 kilsaa sitten. 40 kilsaa sitten. Nyt se alkaa taas olla vähän ulisee tuolla. Mitähän silloin olisi ajettu tuolla takarenkaalla? Joku 7-8 tonnia. Kyllä sillä vielä sitkuttaa vähän lisää litkua. Mähän siihen eilen illalla lisäsin litkua pikkusen ja pumppasin täyteen, mutta eipä se sitä vielä tiivistänyt ihan täysin. Mutta mahtaa olla kyljet sen verran kuluneet taas. Tälläkin on tullut tälläkin rengastuksella rymyttyä taas vaikka ja missä. Mutta joo, siellä meillähän me ajettiin aika lujaakin tuolla. Silleen, että en ois välttämättä yksi ajaessa mennyt moisilla tehoilla tai vauhilla. Toisaalta jos yksi olisi lähtenyt, niin sitä olisi eksynyt hakemaan paljon enemmän jotakin bandrerimetrejä ja ruutuja ja ruutuleita ja Eettikin olisi ollut aivan erilainen ja mä en tiedä olisinko mä kotona vielä ollenkaan niinku moneen tuntiin. Eetti olisi ollut vähän lyhyempi. En tiedä. Mutta kiva ja välillä vähän erilaista. Ja miltä se vaikutti? Olisitteko työ lähtenyt ajamaan tuollaisessa säässä mitä aamulla oli? Sekka oli minusta kaikista parasta tässä koko päivä. Tuli taas lunta. Sitä ei ole tänä talvena ollut mitenkään liikaa. Tätä nyt näyttää siltä, että päiväsaldoksi tulee aika lailla tarkkaan 220 kilsaa. Meipä pyörittelen tästä kotiin ja pistän siellä sitten jotakin sapuskaa tulille ja syön ja nukuu hyvin. Ja huomenna on sitten kavereiden kanssa kisaastudio ja katsotaan pari rupaa. Mutta onhan se siis niinku ihan parasta, että on tämmösiä ajokavereita. Tämmösiä mihin voi luottaa, että ne on siellä aina tukena jos tarvii. Jotka lähtee hullutuksiin mukaan ja on samaa typerä huumorintaju ja samaa typerä huumorintaju myös reittivalintojen suhteen ja kaiken maailman bannerviivoja ja ruutuja ja ruutuleita ja tämmösen. Ihan parasta. Kiitoksia teille.